Hyvää päivää ja tervetuloa algoritmien pariin. Tällä kertaa tehdään tehtävä 4 viikolta 3 ja tässä on tehtävänä selvittää voittaja tällaista rinkulapelistä, jossa parametrina annetaan pelaajien lukumäärä. Ja pelin sääntönä on se, että ensimmäisenä poistuu toinen pelaaja ja sen jälkeen poistuu siitä seuraavan yli hypätty, eli joka toinen pelaaja siis. Eli ensimmäisenä kakkonen poistuu, nelonen poistuu, ykkönen poistuu ja viitonen poistuu. Eli voittaja on 3. Ja tämä pitäisi saada ratkaistua, vaikka pelaajia olisi miljoonia. Ja ensimmäisenä tässä on aika järkevä on miettiä muutama tilanne läpi, että piirtää vaikka näitä rinkuloita tässä eri pelaajien lukumäärällä ja selvittää sen voittajan, tai sitten hahmottelee vaan päässä, että millä arvoilla on mikäkin voittaja. Ja siihen käyttöön Excel on melko hyvä. Eli tässä ollaan hahmotellut nyt muutaman voittajaa esimerkin. Esimerkiksi sillä 5 pelaajalla voittaja oli 3, 7 7, 8 1, 14 13 ja sitten 31 31. Ja tästä kun tämä piirretään graafiksi, niin tästä saadaan aika helposti selville se kaava, millä se voittaja lasketaan. Eli alhaalla on pelaajien lukumäärä ja tässä on sitten se voittaja. Eli aina kun pelaajien lukumäärä on kakkosen potensseja, niin silloin tämä parametri, tai siis voittajan numero on 1. Eli 8, 16, 32, 64 ja niin edelleen jatkuu sinne miljooniin, satoihin miljooniin loputtomiin asti. Ja siitä pelaajien lukumäärä, kun on yhtä pienempi kuin kakkosen potenssi, niin silloin voittaja on se pelaajien lukumäärä. Tai se voittavan pelaajan numero on sama kuin pelaajien lukumäärä. Eli 15 ja voittaja on 15. 31 ja voittaja on 31. Eli siinä on jo 2 sääntöä, millä saadaan selvitettyä, jos se osuu näille 2 alueelle tuo voittaja. Ja koodataan ne ensimmäisenä. Eli ensin tapon luku otetaan, ja koska täytyy selvittää, onko se kakkosen potenssi, niin siitä täytyy ottaa kaksikantainen logaritmi. Ja koska tässä ei suoraan ole kaksikantaisen logaritmia, niin otetaan kymmenkantainen logaritmi tästä luvusta montako jaettuna kymmenkantainen logaritmi luvusta 2, niin silloin se kääntyy kaksikantainen logaritmi tästä montako, tai siis on sama asia. Log 10 montako jaettuna mat.log 10 kakkosesta. Sen jälkeen selvitetään sitten, oliko se yhtä pienempi. Luku 2 on mat.log montako ja yhtä pienempi eli plus 1. Mat. Ja kakkosesta. Eli tässä on nyt 2 sääntöä ja näitä sääntöjä voisi kirjoittaa tässä ylös, mikä nopeuttaa sitten tuloksen hakua voisi kirjoittaa, mutta kun mennään miljooniin ja siitä korkeammalle, niin ei niitä ole järkeä hyvin monta kirjoittaa, eikä niitä kyllä pystykään käsin. Joten keksitään niille oma algoritmi, mutta ensin ratkaistaan, onko se jompikumpi noista 2 luvusta. Ja tähän tehdään if luku on, eli tällä saadaan selville, onko se kokonaisluku, kun double-tyyppi, niin se tyyppi muutetaan integeriksi ja sitten verrataan niitä keskenään. Ja jos se on tuo kakkosen potenssi, eli tämä luku tässä, niin silloinhan voittava oli 1. Eli palautetaan 1. Sitten jos se on tämä luku, eli yhtä pienempi 15, esimerkiksi 15, niin silloin se on tämä luku itsessään on se voittavan pelaajan numero. Ja sama homma tähän, eli luku 2 verrataan sitä
tyyppimuunnettuun itsensä, eli luku 2. Ja jos tämä on tosi, niin palautetaan montako, eli se pelaajien lukumäärä. Sen jälkeen katsotaan tätä väliä tässä. Eli tämä välikin näyttää aika säännönmukaiselta ja sille varmasti löytyy jonkinlainen kaava, millä se saadaan ratkaistua. Ja tässä kun nopeasti katsotaan, niin esimerkiksi alarajana on 16, eli tarkastellaan tätä jaksoa tässä. Alaraja 16, ja kun pelaajia on 18, niin voittava numero on 5. Eli 18 miinus 16 on 2. 2 kertaa 2 plus 1 on 5. Ja sama tässä 20 miinus 16 on 4. 4 kertaa 2 plus 1 on 9 ja voittaja on 9. Eli siinä on meillä kaava tuon välivaiheen selvittämiseen. Eli se selvitetään tuossa silmukassa, jossa meidän pitää tietää alaraja sekä yläraja. Ja alaraja ja yläraja, ja ne on kakkosen potensseja, eli voimme kelata sitä silmukkaa eteenpäin korottamalla vain kakkosta potenssiin, ja se tehdään sitten parin apumuuttien kanssa, eli ensin se laskuri, tämä on se luku, mihin kakkosta korotetaan. Sitten alaraja ja yläraja. Tätä tehdään while loopissa. Ehtona on vain true. Lasketaan ensin alaraja. Eli sitä halutaan kokonaisluku tyyppinen, ja se on, eli korotetaan kakkosta tuohon laskuriin. Ja yläraja lähes sama homma. Korotetaan kakkosta laskuri plus 1. Eli tässä esimerkiksi tässä on alaraja, tässä yläraja, alaraja, yläraja. Ja kirjoitusvirhe pois. Sitten se ehto, eli asettuuko parametri montako näiden kahden arvon väliin. If montako on suurempi kuin alaraja ja montako pienempi kuin yläraja. Yhtä suuruuttahan ei tarvitse enää tarkastella, koska tämä hoitaa sen. Joten sitten palautetaan se kaavalla saatu tulos, eli montako miinus alaraja kertaa 2 plus 1. Ja siinäpä on meillä tämä kaava on itsessä, joka nyt palauttaa meille sen vastauksen. Niin tämä loopin loppuun vielä lisätä laskurina yhdellä, niin päästä eteenpäin. Sitten katsotaan joku testilukema täältä, esimerkiksi 30 voittava parametri on 29 ja 29 se on 27, eli syötetään 30 tuohon ensimmäisen. Montako ja 30 ja voittaja 29. Sen annetaan vaikka 35 ja voittajan pitäisi olla 7. Eli 35 ja voittaja on 7. Ja täältä näette jo, että testit on mennyt läpi, siinä on testattu vähän enemmälläkin luvuilla, niin minun ei tarvitse todistella enää sitä teille. Mutta kiitokset kahtamisesta ja hyvät päivän jatkot.